Tervehdys hyvät katsojat, nyt ollaan Helsingin satamassa ja sillä lainia aloitellaan. Tervetuloa seuraavan matkani Ruotsiin. Mä nyt tätä laivalla ja mä oon joutunut paljon kuvaamaan, kun mun kamerasta loppui akku tuolla Helsingin satamassa ja niin. Nyt tähän tuli spämnattiin tänne, mutta sain kuvattua sen, mikä pystyin sitten vielä viimeiset, mutta no, täällä se nyt ollaan. Sitä kuuluisaa Mirka Aurejoa. Eli tämä peli. Mulla ei nyt kyllä yhtään kolikoita mukana. Törsäsin tuonne jonnekin yhteen asepeliin, mutta kyllä mä tässä voittaisin, jos mulla olisi kolikko. Mä luotan itteeni. Ensi kerralla sitten. Tiedättekö, kun näistä tolpista tulee aina sähköisku? Okei, nyt tuleeko? Ei tullut. Ei tullut, kumma. Mä oon aina tullut. Katsokaa, niin hieno auringonlasku. Kun Ruotsissa on kello tunnin jäljessä kuin Suomessa. Ja te tiedätte. Mutta kaunis kyllä on niinku ilma. Heinäkuun 20. päivä. Moi vaan nyt kello on 6:30 Ruotsin aikaa ja Suomen aikaa sanotaan, onko se 7:30? Joo. Nyt lähdetään aamupalalle. Katsotaan pystyykö sillä kuvaamaan, kun siellä on aika paljon ihmisiä. Ja puhelimessa tuo netti mukaan ei hyvin toimi, mutta meillä on wifi. Nyt joku ihme esto päällä mulla. Serenainen yhteys on katkaistu. Ei tää laiva wifi. No, nyt sitten mennään aamupalalle ja katsotaan mitä pystyy kuvaamaan. Tää mennään kuitenkin Tukholmaan. Moro. Nyt kävi semmonen hassu juttu, että mulla lippis hävisi tänne ruokalaan, mutta mä löysin sen. Oli lattialla. Se takas päässä, me lähdetään tosiaan ulos laivasta tai kohta. Mä vaan nyt ollaan Ruotsin Central Stationille ja ollaan päästy bussilla tänne. Ja kävin tuossa vessassa piti, mutta 100 kruunuiksi vai miten se oli, mä en muista. Hämmennyt, onko se miesten vai naisten vessa. Mutta oli vähän outoa, mutta kuitenkin. Vähän matalalla on tää kamera. Mutta eipä se paljon mitään niinku silleen. Mennään hotellille ja vien kamaat. Mulla nyt kyllä kamoja mukana jää tonne, kun mä kävin vessassa, mutta pihalle jää jonnekin ihmeen syystä. Mutta joo, eiköhän lähetä. Vihdoinkin. Joo. Vaikka avasin hotellin oven, mutta lähetän takas kaupungille. Nykynuorten lippikset. Ei pistetä näin päähän, vaan pistetään näin. Tarpeeksi päälle. Ja kävin vähän Starbucksissa jälleen tässä tutussa paikassa. En okei, nimen ei kukaan tiedä. Joo, vähän nopea kuvaus tänään nyt kerran nopeasti kuvalle, koska on niin paljon ollut menoja. Villikaupunkimeno on tosiaan ja kello on 9:30 Ruotsin aikaa. Suomen aikaan se on semmoset 10:30. Mutta näin, eiköhän me mennä seuraavaan päivään. Ja mä menen tässä nukkumaan tai katsomaan elokuvaa tai jotain. Nähdään huomenna. Moi vaan nyt toinen päivä ja mennään syömään nytten. Hotellissa ei ole paljon kuvaa, mutta tänään lähdetään sitten laivaan. Itse Suomeen, mutta pakko myöntää, että on hyvät pekonit kerrankin. Moi vaan nyt ollaan tässä penkeillä. Ruoka oli ihan hyvää, parempaa musta oikeastaan kuin laivalla, että oli ehkä vähän kattavampi valikoima.
En pysty paljon kuvaamaan, kun meillä on semmonen pyöreä pöytä, missä niinku tuli kaikki ihmisiä. Ja ne sitten tietenkin näkee, mitä mä kuvaan. Mun piti tuolla vanhassa kaupungissa. On nyt semmosessa paikassa kuin Kalasglas, eli tämä on jäätelöpaikka. Tosiaan otin pehmiksi, siinä ei ollut muuta makua kuin vanilja. Tämmönen paikka, että sen Suomessa on joku ihan selvästi ruotsalainen. Mutta ruotsiksi mä tilasin. Sanoin Mute Club Store. Niin mä sanoin sitten vaan, että tak. En mä sen enempää ruotsia ole. Burger Kingissä nyt syö tässä pikkusen, vaikka meillä on laivassa viiltä ruokailu. Eipä se muuta. Joku wrappiateria. Ei kyllä hirveästi nälkeä, mutta otin vähän kuitenkin. Tulin just ihan tosta Burger Kingistä, joka tuossa kulman takana. Tai ei kulman takana, vaan tossa ihan. Joo. Mutta syöntiä ennen. Mä kävin kuitenkin tuolla jossakin Buttericks liikkeessä. Ja sieltä se on joku ruotsin paikallinen juttu. Varmaan. Mutta hirveä melu. Siinä on paljon tämmösiä jekkujuttuja. Ja mä nyt satun ostamaan tämmöstä tupakkaa. Tupakkaa. Mä oon jo aukaissut täältä, mutta mä voin kuitenkin lukea. Tässä on suomeksikin vielä kirjoitettu. Puff-gigaret. Savutupakit. Kun puhallat siihen, niin savu pöllähtää. Testataan jotenkin hassu olo. Tämmönen. Puhalletaanpa. Niin, savu. Oikeastaan, meillä on oikeastaan vähän ongelma, että mikä se meidän pussi on. Tämmöstä se on ne reissussa. Löytyyhän se. Päästiin kävelemään tossa jutun ohi. Teikö selfie? Nyt mennään ruokalaan. Sittenkäs se pitäisi ruveta syömään. Joo, nyt on tosiaan eri laiva edelleen. Tää Silja Symfoni. Menomatkalla oli Ruotsin Serenade, nyt on Symfoni. Kun Silja kuitenkin kiertää tätä laivaa vähän ympäri ja samalla katsotaan maisemia. Joo. Käytiin tosiaan tax-freessäkin tossa. Mutta tax-freessä en kuitenkin kerkenyt kuvata. Laivan keulassa. Tuolta näkyy se keula jotenkin. Joo. Suomeen päin menossa Helsinkiin. Se on nyt sille, että lähdetään Suomeen. Juvan AB, Heinolan AB siellä. Todella hyvä reissu oli, niin kuin näitte tuossa. Todellakin liikenne oli paljon vilkkaampi siellä kuin tuolla Kuopion, ainakin täällä Kuopion keskustassa, mutta vähän samasta kuin Helsingissä kuitenkin. Mutta tosiaan pyöräjätä ja niinku paljon pyöräilijöitä tosiaan. Ja todella semmoista teollisuusmaista, se teollisuusmainen olo. Ei paljon lintujen ääniä kuulunut, koska on niin villimeno. Mut nyt ollaan takaisin Suomessa. En rupea paljon puhumaan tässä. Todella hyvä reissu oli. Naapurimaassa me ollaan aika paljon käyty Ruotsissa ja jälleen käytiin. Eipä muuta. Käykää ihmisetäkin Ruotsissa ja ylipäätänsä matkustelemassa. Mulla on tosiaan mennyt vähän tää reissu ehkä vähän linssin takaa katsoen maisemia, mutta mun pitäis, jos mä menen seuraavan kerran, menen vaikka jonnekin. Mä en tee välttämättä matkakoostetta. Tästä nyt tuli kuitenkin. Ei mulla muuta. Todella hyvää kesän jatkoa ylipäätänsä. Vielä tässä on tietysti kesän jäljellä, vaikka itsekin sitä vähän mietin, että kohta Goldar, mutta ei puhuta siitä.
Moi!